Elikkä siis... Odottakaa nyt hetki. Voisin laittaa tämän tähän. Näin. Näin. Elikkä siis, moi. Mä nyt taas tehdään jotain videoa. Elikkä siis, tässä videossa mä ajattelin, että mä voisin esitellä mun huoneen. Nyt kun mulla on ollut aikaisemmin yleensä silleen vanhemmat kotona, niin se on aina... se on aina vähän hankaluuttanut sitä videon tekemistä. Elikkä nyt mä ajattelin, että voisin siis esitellä mun huoneen. Elikkä siis, mä voisin jättää tän huntu. Elikkä mulla on tää huntu, koska mun tuolla huoneessa on patteri rikki. Ja se on aika kylmä. Ja sitten loppuun. Okei. Ja koska nyt kuvaan tän tietsikalla, niin tää laatui tosiaankaan on tästä mukkasari. Joo. Elikäs tässä on mun varminkin tohtuun ovi. Tässä paremmin. Eli ovi on tollanen. Koska mä panin tän Michael Jackson ja Isaac Elliotia, eli muutenkin. Sit se on tossa. Mä en tiedä näkyykö se. Jossain siinä. Joo, siinä on mun pikkusiskon piirtämäpiirustus. Sitten tossa on toi piirustus. Niin siinä on mun piirtämäpiirustus. Sitten taas noin 2 kissaa. Tuolla. Se on mun parhaan kaverin piirtämäpiirustus. Ja sitten on myös toi on myös mun parhaan kaverin piirtämä piirustus. Joo. Eli nyt jos lähtee tästä ovelta. Näin. Niin sit heti tuossa oven juurella tossa on tää mun kanin häkki. Tossa. Joo. Tuolla. Ja mun kanin täällä. Eli se on tällainen. Älä sitkuta. Tollanen kani. Sen nimi on Puppe ja se on uroskaniini. Se on niinku 3 vuotta ja se on siis aika vanha silleen kanien iässä. Ja sit mulla on tää yksi seinä. Toi tossa mun seinätakana. Niin se on ihan kokonaan kaapea. Siinä mä sit oikein silleen voi laittaa mitään. Sitten tossa on mun joulukalenteri. Ja sit tuolla mun kissa. Sieltä tulee kissan jotain tällaisia. Sitten kuitenkin. Sitten tossa on mun nokkekoti. Siis mä arvelisin, että jotkut varmaan kysyy silleen, what? Minkä ikäinen sä oot? Sulla on nukkekoti, what? Mä oon 12. Ja joo, mulla on nukkekoti, mut mä en oo silleen, hei, mun nimi on Kalle. Moi, mun nimi on Terttu. En tiedä oikein mitkään nimet, what? Vaan mä niinku tykkään sellaista pikkusälästä, mä tykkään askarrella. Niin mä otan pikkukalusteet ja vastaavat tosiaan aika helppoja. Joo. Sitten tässä mun nukkakodin vieressä mulla on tossa hiirten häkki. Ja siinpä mun hiiri. Sen vieressä mulla on tossa mun televisio, sit siinä on jotain koruja. Sit siinä on jotain leikkejä. Se olisi, että kun mä meikkaan yleensä tuossa hiirten häkin päällä on toinen jättipeili. Jos mä yleensä meikkaan siinä, niin sitten tässä vieressä on myöskin. Eli tässä on deodorantti. Tällainen. Siellä on niinku tuollaiset värit. Eli toi eka on valkoinen. Sitten on musta, harmaa ja pinkki. Sitten täällä on mun puuteri. Tää on joku
True Masclorean joku. Sitten pumankeltainen hajuvesi. Mä en tiedä tän nimeä, koska tässä ei lue mitään. Ja sitten tällainen huulipuna. Tää on sellainen aika vaalea. Tommonen. Tai jotain TCN, jotain The Color Walking Shop. Jotain sellaista. Sitten on harja. Mulla on myös se merkkiharja, mikä se on nimeltä? Se. No kuitenkin. Se on kai vessassa. Joo, se on kai vessassa. Niin se joku Tean t-shirt tai joku vastaava se harja. Sitten tässä on mun Donitsi. Donitsi. Ja sit siinä ympärillä on ponnari. Joo, tossa on mun koristehylly. Tuo mahtavasti näkyy. No se on kun mä kuvan täällä mun koneella, niin tää ei sit oo mitään parasta. Ehkä mä otan friikiltä. Sitten tossa on mun sohva. Siinä on mun puhelin ja yksi spot. Ja sit tuolla on mun sänky, koska mun mummo nyt on mennyt työllä, niin sitten siellä on vähän kaikkea. Tuolla on yleensä mun sänky ja sit tuolla on mun pöytä ja sit siinä pöydällä on mun koneella. Joo, oottakas kun mä täältä hiiren. Näin. Elikkä siis. Ei kai mun muuta. Noniin. Tää on varmaan tässä. Tää kestää varmaan tää 10 minuuttia. Mut kuitenkin.